Moi! Teillä kaikilla varmaan siellä on joulu. Niin ainakin pitäisi olla joulu, koska nyt on jouluaatto kaikille tässä. Mutta tänään me esitellään vähän mun jouluaaton lahjoja. Eli mä sain semmosia vähän Pet Shopia ja Pet Shop-kamaa ja semmoista. Ja mä oon avannut jo ne paketeista perheen kanssa, mutta mä nyt voisin näyttää ne tällä videolla. Ja tavarat, esim. Tämmönen niin LPS-kuivain, se tuli yhden Petshopin mukana, ja sitten on tämmönen LPS-kamera. Meillä on ollut semmonen oranssi tämmönen, mutta se on mennyt jonnekin, me ei enää olla löydetty sitä, niin me nyt saatiin sen joululahjaksi, ja sitten olisi ruuat. Ruokana täällä on vaahtokarkkeja, ja tässä on vähän niin kuin ehkä olisi paahtunut. Tää on tämmönen vahtokarkki-juttu, ja tossa on nuotio, se ei ole mikään ruoka, se on nuotio. Ja tässä on tämmönen Coca-Cola. Että tää ehkä näistä tuotettiin jo, että nyt te näette. Ja tossa on tommonen Coca-Cola. Sitten on nää vaatteet. Ja tässä tulee tommonen lääkärihattu. Tää tuli ihan Petshopin mukana. Sitten tässä on tämmönen koru. Ja sitten mun yksi suositeista on tää. Mä ehkä nyt heti tuon sen tälle mun petsille, kun tää on mun niin ihanaa. Noin. Sitten. Ja oli tää vielä tämmönen, en huomannut, mutta oli tämmönen. Se ruusu tämmönen pantaa juttu. Sitten voi sitten tässä on tämmönen ulkoväline pulkka. Tämmönen. Sitten voi siirtyä Petshopiin. Ja pienin oli tää. Tämä on tosi cute. Ja me saatiin siis valitsemassa nää aika kauan sitten, mutta ei niin kauan. Tässä joulukuun alussa, niin me käytiin valitsemassa Fleasta näitä juttuja, niin me saatiin kaikki, mitä me valittiin. Mutta se nuokio oli ylimääräinen, mutta tämmösen mä toivoin. Minusta on se tosi cute. Ja mä rakastan tätä. Sitten on seuraava Pet Shop. Ja sille kuuluu tää lääkärin hattu. Se tuli tää lääkärin hattu päässä tälleen. Ja mun mielestä on tosi semmonen kiva Pet Shop. Mä jotenkin vaan tykkään tästä Pet Shopista. Sitten on mun yksi tosi kauan toivottu. Mä oon toivonut tätä ihan kamalasti tämmöstä villakoiraa. Ja sit mä sain vielä toisen villakoiran. Ja sen mukana tuli siis tää juusten kuivain. Nää on mun mielestä ihania. Sitten vielä mennään viimeiseen, ja se on tää. Tää on mun mielestä ihana, kun tässä on tämmöstä niinku kiiltoa vähän tässä harjassa, niin mun mielestä on ihana. Tää video oli aika lyhyt, mutta siinä on tää video. Ja nähdään ensi videossa, joka ehkä tulee tänään. Moikkaa!